tänne käymään. No äijä, kato! Mulla on vika! Ei mulla, mut mun autolla. Siinä on vika. Kato! Mä nostan tän. Sitten tekee näin. Tää on vaikka tänne kaasutellut. No, en mä kaasutellut. No näin. Takapumput painaa. Meneekö siinä kauan? Varmaan ne vaihtaa johonkin 5 minuuttia. Joo. Mulla on hirveen lämmin. Me lähdetään uimaan. Siltä. Tuutko sä mukaan? Et pääsi mukaan. Voi että. Kävikö sä Hellivuoressa? Mä kävin. Se on hirveästi kuvia. No. Oh. Mä en saa ulos vaan niitä sieltä koneelta. Mä oon ite ihan pihalla. No, me tulee joku toinen päivä. Me lähdetään. Heippa!